Welcome to the Wisdom to Wellness Show. I'm Michael McCarthy, and today we have special guests from Europe. We have Jussi Moila, the owner of Moila's Bakery in Finland, the second largest gluten-free bakery in the world, and Marco Hammer, the export manager and our interpreter for today's show. Gentlemen, welcome. Thank you. Thank you. So, Jussi, when did you start the bakery in Finland? Jussi, koska aloitit leipomon Suomessa? 1955. How old were you in 1955? Kuinka vanha olit silloin? 8 years. 8 years. So you started your own bakery when you were 8 years old? Aloitit oman leipomon siis 8-vuotiaana. Vanhempien kanssa aloitin, koska minä hain ensimmäisen taikinan juuren siihen, milloin se alkoi, niin mä laskin, että mä olin heti alusta asti mukana. Mm. So he started with the parents at 8 years and he was the one who picked up the first sourdough to create the bread. Oh, I see. Okay. So why were you the one to pick up the first sourdough? Miksi sinä olit se, joka kävi hakemassa sen hapajuuren? Minun äidillä ei ollut rohkeutta hakea sitä toisesta leipomusta, niin se laittoi minun pienen tunnottoman pojan hakemaan sen. Mother was a little bit too shy to pick up and ask for the sourdough. So she asked the young 8-year-old boy Jussi, who don't know the word shy. So he went there and asked for it. I see. Okay, so that was the beginning of your career in the baking industry. Siitä alkoi sinun ura leipomossa. Siitä hetkestä. At that moment was the beginning of the career of Jussi's bakery. At that time, did you have any idea how large your bakery would become? Oliko sulla silloin mitään käsitystä, miten isoksi sinun leipomo voisi jonain päivänä kasvaa? Ei minulla ole vieläkään sitä. Kaikki mahdollisuudet on, että ei ole koskaan ollut semmoista suuruuden tavoitetta. Mm. No. He couldn't realize that then and not even now. And he is not thinking. He is just open mind to do many different kind of things. Vaan semmoinen, että mahdollisimman hyvä ja osaava, että se tasollisesti olisi huippu. Yeah. The biggest dream is to create a bakery where the quality and the know-how is the top level you can reach. Mm-hmm. And did you learn that from your mother? Opitko sen asian vanhemmiltasi tai äidiltä? En oppinut, opin oikeastaan asiakkailta, että aloin miettimään, että miten saisi myytyä paremmin ja enemmän ja suuremmalle alueelle, niin se lähti siitä, että äitille riitti, kun myytiin lähikauppoihin ja torille. Minulle ei riittänyt. No, mother thought that it's enough to when you could sell your product to your local area. But Jussi get the idea of quality of high level know-how from the customers, and he realized that that's he wants to do better products to bigger area, not only in your local area, also to other town, to other areas, to other customers. So how old were you when you got the idea that you wanted to go out into larger areas? Minkä ikäisenä sitten ekan kerran tajusit, että haluat lähteä ulos siitä pieneltä kotialueelta myymään niin kuin isommalle alueelle, laajemmalle alueelle? Ennen armeijaa jo 64-65, niin silloin ilmoitin, että armeijan jälkeen en tule kotia, koska näin, että sinne on tulevaisuutta, mutta sitten vanhemmat lähti tukemaan, että voi lähteä muuttamaan sitä leipomaa. Before military, year 64-65, mm-hmm. and after military he decided when he went back from the army, he realized that now it's time to expand the bakery in new areas. So did you always work for your mother from the age of 8? Were you always in the baking business? Oletko aina ollut siinä kodin leipomon työssä vai tehnyt mitään muuta? Koko ikä. Whole life. Whole life. What's your favorite part of the baking business? Mikä on lempi
osa-alue, mikä on se paras alue tässä leipomobisneksessä? Myynti. Sales. It seems to be working. Tuntuu toimivan. So, did you start out making gluten-free bread, or what kind of bread did you start out making with your mother in the 1950s? Vuonna 1955-50-luvulla, kun aloititte äidin kanssa leipomisen, niin aloititteko silloin tekemään gluteenittomia tuotteita vai millä tuotteella aloititte leivonnan? Suomessa oli siihen aikaa ruisleipä, niin kuin nyttenkin suosittu, niin ruislimppua vaan tehtiin vuoteen 60. 5 vuotta tehtiin vaan ruislimppua. No. Jussi start with the mother to bake a traditional Finnish rye bread. And first 5 years they did only the traditional Finnish rye bread, which is still very popular in Finland and common product as well. So when did you start to make gluten-free products? Koska aloit leipomaan gluteenittomia tuotteita? 1985. So what inspired you in 1985 to start making gluten-free breads? Mikä innosti sinut aloittamaan tekemään gluteenittomia tuotteita vuonna 1985? Halusin, että meistä tulisi Suomessa tunnettu leipomo. He wanted that we could get that we could become a famous, well-known bakery in Finland. So back in 1985, how many people, how large of a demand was there for gluten-free bread products? Vuonna 85 millainen tarve oli gluteenittomille tuotteille? Millainen niin kuin oli, kuinka paljon oli kuluttajia tiedettiin olevan? Ja oli noin 10 vuotta aikaisemmin perustettu niin keliakiayhdistys ja siinä oli 3000 jäsentä ja semmoinen pieni vihkonen, semmoinen oma julkaisu ja halusin, että mä pystyn siinä julkaisussa mainostamaan ja ne 3000 ihmistä, että ne puhuisi toisillensa sitä asiaa, että 3000 oli silloin vaan ja periaatteessa hyvin tuntematonta touhua, mutta pienessä piirissä toimi hyvin. Approximately 10 years ago, so 1975, the first Finnish Celiac Association was founded and they had 3000 members in 1985 when and just it was very small association and they were very good connected together, so Jussi wanted to give them a choice and help them to get the good bread. So is celiac disease a large issue in Finland? Onko keliakia iso merkittävä sairaus Suomessa? On tällä hetkellä hyvinkin niin noussut sieltä, että nyt Suomessa jo alkaa olla noin 2% pinnassa, niin tämä tutkitut keliaakikot plus piilevät vielä päälle ja sitten tämmöisenä ruokarendinäkin menee, että se on meille todella suurta. Mm. For us it's very big and very important. At the moment in Finland you find closely 2% of population who suffer celiac disease as a diagnosed. And then there are a second group of people who have a kind of allergies, problem in stomach and also way of thinking of wellness. So it's a very important for us. Eikä ainoastaan Suomessa, vaan nyt toimitaan jo hyvin monessa maassa, että se on levinnyt siitä, että meidät tunnetaan hyvin monessa maassa. And ainakin. Not anymore only in Finland. So the people are come more and more aware about the illness also Mollas Bakery is very well known from about our gluten-free products in several northern European countries. So there's three markets for gluten-free products. There are celiacs, people who have gluten intolerance or some problems having gluten, and then people who just want to eat gluten-free products for the health benefits. Eli onko kolme markkinaa, kolme kuluttajaryhmää, eli keliaakikot, sitten semmoiset, jolloin jotain allergiaa tai yliherkkyyttä ja sitten tämmöistä hyvin niin kuin kehon elimistön hyvinvointia ajattelevat ihmiset. Joo, juuri tällä tavalla ja tämä viimeinen ryhmä, minkä sanoit, niin se on nyt tulossa parasta aikaa hyvin voimakkaasti. Exactly, precisely so. And the last group, this trend of wellness thinking, so it's now very, very new thing and growing dramatically. So,
If we had a pie of 100% of people that are eating gluten-free products, could you give me a sense of what percentage of people out of the pie are celiacs, what percentage of the pie are gluten intolerant, and what percentage are buying because of wellness? Jos meillä on piirakka ja meillä on 100% gluteeniton, niin voidaanko, osataanko kertoa, kuinka iso osa siitä piirakasta syö keliakia sairastavat, kuinka iso osa siitä piirakasta syö muut allergiset ja kuinka iso osa piirakasta menee hyvinvointia ajattelevat ihmiset? Et mitkä ne on ne prosenttiosuudet, miten se jakautuu? No, varmaa tietoa ei ole sillä tavalla, että pystyn sanomaan sen, mutta väitetään, että noin 10% jo käyttää tavalla tai toisella keliakia-tuotteita ja 2 on varsinaisesti, jos on sairastunut, niin muut on semmoisia, että ne tuntee olonsa paremmaksi taikka tällä tavalla. Taikka on jollakin tavalla muuten allergisia, että toisin sanoen siitä jää minusta 8% niin tähän muuhun ryhmään. Että hyvin merkitty 4 kertaa enemmän kuin keliaakikot. Tarkennatko, eli jos on, niin kuinka iso osa on prosenteissa? Jos ihmisistä 10% syö ja 2% keliaakikkoja, niin se 8% on sitten muuta ryhmää jo. En ole varma, että näissä tuotteissa, mutta semmoinen on tulevaisuuden suuntaus, että siinä on se mahdollisuus tulossa. Joo. Approximately, I would say that it's not, we don't have any official research about it, so we don't know as a fact, but As a baker, so we think that 8% at the moment, nearly 10% comes from trend, which trend is that? Wellness. The wellness. So about 8 to 10% is around the wellness trend. And that's growing part. And the rest is the illness, the celiac disease itself. So the and other problems and allergies. Ja minä kerron vielä tällä tavalla, että näiden keliaakikoiden on pakko käyttää siinä, kun se ei parane koskaan, mutta nämä toisethan voivat välillä olla mukana ja välillä ei. Yeah, the celiac disease is a lifelong illness and the only treatment is to follow the gluten-free diet. So there's no other options, but people who are thinking wellness, they can eat other stuff as well. It's only they feel better when they eat celiac, but it's not a must for them. Can you share with me a little bit more about the people that are eating gluten-free bread products for wellness? What do they feel? How do they feel better? Pystytäänkö me avaamaan hänelle yhtään, että ihmiset, jotka hyvinvoinnin eteen käyttää gluteenittomia tuotteita, niin mikä vaikutus sillä gluteenittomalla ruokavaliolla on heidän hyvinvointiin? Mitä se antaa heille, mitä se tarjoaa heille? No, ihmisissä on erilaisia herkkyyksiä vielä. Puhutaan, että ne ei pysty käyttämään niin vehnää ja ohraa ja ruista. Ja ne tavalla tai toisella puhutaan herkkävatsasista tai että ne oirehtii, niin ne on semmoisia, jotka kokeilevat gluteenitonta ruokavalioa ja niistä tulee osin uskollisiakin kuluttajia tai aina ne hetkittäin palaa takaisin siihen, mutta niissä ei ole varsinaista keliaakia. People have a different kind of sensitivity in their bodies and their stomach and they have just realized that they feel better when they don't eat so much wheat or similar cereals. Mm-hmm. When they follow a gluten-free diet, they feel better. And the stomach usually works better as well. So do you have any thoughts of where you think the market's going to be going, how that pie is going to be changing in the next 5 to 10 years? If now we're 90% gluten intolerant or celiacs and 10% wellness, how is that pie going to change in the next
5 to 10 years on how many wellness people are going to be eating that product? Jos nyt kokonais gluteenittomasta kulutuksesta, niin keliaakikot syö leijonan osan ja trendi on vielä se pienempi osa kokonaisgluteenittomasta kulutuksesta, niin mikä on meidän näkemys, mihin se muuttuu seuraavan 5 vuoden aikana? Eli pysyykö se samanlaisena vai muuttuuko ne osuudet? Minä lasken, tai siis ajattelen, että on näitä niin sanottuja karppausilmiöitä ja muita, jotka tiedetään, joita on lyhytaikaisia, ja ruokatrendejä on muitakin lyhytaikaisia, mutta tämä uskon, että tämä tulee niin hyvin pitkäaikainen, ja tämä nousuhan meillä nyt niin 20-30%, ja keliaakikot ei ole ainakaan näissä meidän asiakkaissa kasvanut niin paljon. Toki on tullut vähän lisää asiakkaita, mutta ei siinä suhteessa. Usually different kind of trends related to food and eating are quite a short life when they come and go. But related to celiac and gluten-free, so we have realized that that's not a trend which are coming and going. So we see very strongly that it will continue smoothly increasing all the time. So which countries in Europe have the largest levels of celiac disease, do you know? Tiedetäänkö missä Euroopan maassa on tihein tai runsain esiintyvyys keliakiassa? Välimeren maissa eteläpuolella, ja johtuen siitä varmaan, että siinä on vehnä tullut uutena ja nämä ihmiset ei ole oppinut tämmöiseen gluteeniseen tuotteeseen, ja siellä on kaikkein voimakkain esittyminen. Muualla on sitten tuossa 2% luokassa näillä diagnooseilla. In Mediterranean area is the highest amount of celiac disease at the moment. Really? Yeah. Like Greece? Afrikan onko se puolella kasvussa? Joo, diagnoosit kasvattaa ainakin, koska ne paranee ja niitä tehdään. Yeah, we don't know if the illness is increasing, but people come more awareness about the illness because the diagnosis it's coming more easily and people get to know better. The information is everywhere now, much better than before. So the Mediterranean area has the largest levels. Yeah. And what countries would those include? Mitä maita siihen tarkalleen tälle Välimeren alueelle? Mitkä maat? No nämä pohjoispuolet, Tunisia ja Libya ja tuo Marokko ja mitä siinä nyt on näitä? These countries which are around Mediterranean, Libya, Tunisia, Morocco, etc. Okay. Because Americans usually think it's more of a Scandinavian issue. Is celiac disease a large issue in Scandinavia? Amerikkalaiset kuvittelee, että se on enemmän Skandinaavien ilmiö. Että onko keliaakikkoja Skandinaaviassa normaalia enemmän? Ei pidä paikkaansa. On meillä ainakin sellainen tieto, että se on aivan yhtä paljon Amerikassa, mutta tämä diagnosointi tekee sen, että luullaan enemmän. Esimerkiksi ennen luultiin, että Ruotsissa on eniten, kun sillä oli hirveän hyvä tämä diagnosointi. Mutta nyt kun nämä diagnosoinnit kehittynyt ja ennen ne oli kivuliaita, niin piti jostain suolista ja muista ottaa. Mutta tänä päivänä niin pystytään kohta tuosta ihosta hipaisemaan vaan se. Niin nyt yhtäkkiä on huomattu, että nämä on suurin piirtein samanlaiset kaikissa näissä maissa. As far as we know, so the illness is quite similar level in United States than in northern part of Europe. Only the awareness of the diagnosis is which is increasing in several countries, because the diagnosis before was very painful to do inside in your mouth. But now it's only a small blood test, so it's easy and quickly to do the diagnosis, and the awareness of this is increasing. But the illness itself, it should be quite similar level in European states, as far we know. I see. So is this an issue of more people are becoming celiac, or is this more of an issue of people are being aware that they're celiac?
people are coming aware. So it's not a disease that's spreading and people are getting sick. People have always had this. Now they're just becoming more aware of it. Eli tietoisuus on lisääntynyt, mutta tauti itsessään ei ole oleellisesti lisääntynyt ja et siihen tartuttaisi, että se tauti tarttuisi näin vaan nyt yksi kaksi yllättäen. Se ei tartu, se on ihmisessä vähän, että se ei ole tarttuva tauti. Yeah. Missään nimessä ei puhuta tarttumisesta, vaan se on ihmisessä aika hyvin pitkälle perinnöllistä. The illness exists, and it's if Jussi have, I can't get it from Jussi. It's not spreading. It's not contagious. No, no. And but the awareness of the diagnosis is coming better and better. And so in Finland, there's about 2% of the population have celiac. Eli Suomessa noin 2% voidaan laskea. Mm. Yes. Are there any estimates of what the world population has of celiac? Onko mitään arvioita, paljon koko maailman keliaakikkojen lukumäärä voisi olla? No, semmoinen varma tieto on ainakin, että tuolla Aasian maissa sitä ei ole sillä tavalla, missä syyvää riisiä ja pääsääntöisesti, että nämä maat, niin kuin Euroopan maat ja Amerikka ja Venäjät ja näissä on, niin ehkä lähellä samalla prosenteilla pyörii. Mm. Quite fact is actually that in Asian countries there is no celiac disease at all because really? They eat rice. Oh, mostly they eat rice. So these countries doesn't exist celiac disease, but all other countries in the world, so it's quite same. Vehnää, missä syyvää paljon, niin sieltä. Those countries where wheat has a place in a daily nutrition, so there you find the celiac disease. So if Asia started going on a wheat-based diet, would we start to see celiac disease in those countries? Jos Aasian maat siirtyis vehnäruokavalioon, niin luuletko, voisiko silloin alkaa myös esiintyä keliakia siellä? Näin on vähän tapahtunut jo, että sitä on lähtenyt sitten tulemaan. Yeah, we have seen that in a few countries, so where the people have started to eat wheat, so then we can find a celiac disease as well. Esimerkkinä vaikka muuttoilmiön takia, kun ne on For example, when people have moved from their origin to other countries and they change their nutrition, so they have started to eat wheat. So that's. So is it safe to say that as the Western diet spreads around the world, so does celiac disease? Eli onko perusteltu sanoa, että jos länsimainen vehnäruokavalio leviää muihin maihin, niin keliakia voi levitä sen mukana. Niin takia ne oireet tulla näkyviin, kyllä. Yes, we could say so. So as the Western diet spreads, so does your market of who you can provide with gluten-free bread products. Eli jos länsimainen ruokakulttuuri leviää, niin meidän markkina-alue kasvaa. En sano, että toivotaan, mutta saattaa tapahtua näin. I won't say I hope that, but might happen so. I think that's the direction things are going, yeah. No, hän epäilee, että se on se suunta, mihin tämä menee kuitenkin. No, kyllä näin on mahdollista. Yeah, that's possible. So what countries are you exporting to now? Mihin maihin me viemme tällä hetkellä? Ruotsi, Norja, Irlanti, Englanti, Hollanti, Saksa ja Italia. Siinä on ne suunnilleen. Sinä voit Sweden, vastata. Norway, Denmark, Ireland, UK, Netherlands, Germany, Switzerland, Italy at the moment. So do you have any thoughts of going into other countries around the world? Onko mitään ajatuksia tarjota tuotteita muualle maailmaan? Hyvin mielellään, kun saa ja opitaan vaan tekemään kauppaa ja löydetään sopivia yhteistyökavereita. It's only a matter we find a good cooperating companies to work with, so yes. So you're basically looking for strategic partners or joint ventures around the world in other countries? Eli periaatteessa me ollaan mielellään löydetään yhteistyökumppaneita eri maista, joiden kanssa voidaan laajentaa markkinoita. Juuri tällä tavalla. Yes. And
Are you supplying any companies now where some Americans would recognize who they are? Toimitammeko tällä hetkellä sellaisille yhtiöille, jotka joku amerikkalainen voisi tunnistaa tai amerikkalaiset voisi tiedostaa? Minulla ei ole tietoa. Hampparisämpylä. Niin, hampparisämpylä, mutta en tiedä yhtiöä, mikä on Amerikkaan toisia. Yes, McDonald's, I think niin McDonald's everybody on, kyllä. Would recognize everybody that. Everybody knows McDonald's. Everybody knows McDonald's. Yeah, I think they're the largest restaurant in the world. Yes. So what do you supply to McDonald's? Mitä toimitamme McDonald'sille? Gluteenitonta hampurilaissämpylää. Suomi, Ruotsi, Norja. Nyt lähtee tuo Hollanti. Yeah. At the moment we are supplying gluten-free hamburger bun to McDonald's Scandinavia, Sweden, Norway, Finland. So if someone was going to have a gluten-free Big Mac, they're eating your buns? Eli jos Skandinaviassa joku ottaa gluteenittoman Big Macin, niin siellä syödään, tehdään meidän sämpylää. Kyllä. Yes, that's correct. Okay. How does it taste? Miltä se maistuu? Ettei tulisi kehuttua, mutta erittäin hyvälle. Very delicious. Of course it does. So how many people supply? Are there other bakers that make gluten-free hamburger buns for McDonald's? Onko muita yhtiöitä, jotka tekee gluteenitonta hampurilaissämpylää McDonald'sille? Ei ole minun tiedossa. As far we know, so we don't know not one single. One of the things that McDonald's is known for is consistency. That a Big Mac in Ireland is a Big Mac in California, is a Big Mac in New York City. What sort of processes did McDonald's go through with you to make sure that your product was consistent? Jotta se laatu on niinku tasalaatuinen ja samanlainen kaikkialla maailmassa, niin miten McDonald's on toiminut meidän kanssa, että me on pystytty tekemään heille semmoinen sämpylä, että se vastaa sitä? He on osallistunut meillä siihen tuotteen hyväksymiseen, että meidän on pitänyt sitä tuotetta kehittää niin pitkään, että se käy heille. Ja nythän meillä on sertifikaattikin, joka on täällä Amerikassa hyväksytty, että meillä on koko Eurooppaan lupa toimittaa. McDonald's has worked with us for a long period to improve that our quality is enough for them. So their develop department has worked with us together that our bun is as it should be. And now we have the certification for headquarters McDonald's that we are allowed to sell our products to all McDonald's in the world if they want to buy. So how long did it take you to get the certification from the first day you spoke to McDonald's to the day that you got your certification and all the steps in between? How long did it take to get to that point? Eli nollasta siihen hetkeen, kun ollaan saatu tämä tilanne aikaiseksi, niin kuinka kauan se tämä matka on kestänyt Mäkkärin kanssa? Kun ensimmäinen kontakti on tehty ja on päästy sitten, että on kaikki sertifioinnit ja tuote kunnossa. Ja vuosia. Years, many years. You sound patient. Olette kärsivällisiä. Monta kertaa usko loppunut välillä, mutta sieltäpä otettu välillä yhteyttä, ajateltu, että no pitää taas jatkaa. Yeah, it's hard. Many times we are out of our belief, but they have been also very trustable to our company and they have also contact and support us as well. Oh, good. So are there other products that you could provide to McDonald's beyond the hamburger rolls? Olisiko mitään muuta tuotteita, mitä me voitaisiin mahdollisesti toimittaa esimerkiksi Mäkkärille kuin gluteenitonta hampurilaissämpylää? Minun on hyvin vaikea sanoa, koska Euroopan eri maissa niin on McDonald'silla pikkusen erilainen tarjonta niissä tuotteissa. Ja muun muassa kahvileipää olisi mahdollisuus tehdä, kun jossakin on kahvi. Täällä Amerikassa niin on tämä omenapiiras ja meillä taas sitä ei ole, mutta sitten on muistaakseni jotain donitsia sen tyyppisiä, että
sieltä saattaisi löytyä. It's quite difficult to say because, for example, in several European countries, the menus are a bit different. So, for example, in States you find apple pie, but not in all European countries you don't find an apple pie. You might have some muffins or donuts. Mm. So we don't know that for sure, but we could bake, for example, gluten-free muffins to McDonald's from our side. And does McDonald's have any projections on where they think their sales would go if they were able to provide gluten-free products on a worldwide basis? Onko niillä mitään lukuja tai tiedossa mitään, mihin heidän myyntinsä voisi kehittyä tai mihin suuntaan se myynti voisi mennä, jos koko maailman McDonald's siirtyisi käyttämään gluteenitonta hampurilaissämpylää tai tarjoamaan gluteenitonta vaihtoehtoa? Ei minkäänlaista, en pysty sanomaan, mutta näissä meidän asiakkaissa Pohjoismaissa, Skandinavian maissa ja nyt on Eurooppaa tulossa, niin siinä on nousua näkyvissä koko ajan. We don't know that and we don't have any numbers from them, but these Scandinavian countries who have used our gluten-free bun, so they haven't stopped and the sales has been increasing every year, and now we have a request from several countries in Europe to start with our gluten-free bun in McDonald's. So I don't believe there are gluten-free hamburger buns at McDonald's in the United States. So if someone did have celiac and they wanted to have a hamburger at McDonald's, what do they get? Joo, eli Yhdysvalloissa, kun ei ole gluteenitonta hampurilaissämpylää olemassa, ja jos kuluttaja menee McDonald'sille ja tilaa gluteenittoman, niin onko meillä käsitystä, mitä he silloin saa? Epäilisin, että saa päinpyöräytyksiä, ja sanot, meillä ei ole sitä. Don't know as a fact, but presume that could get only that no, we can't serve you anything. Siitä olen aivan varma, että niillä on niin kovat laatusertifikaatit, että ne eivät myy tavallista gluteenittomana. Siellä tiedetään, mitä tehdään. Ainakin tavarantoimittajat käyvät niin monen kertaan ja jatkuvasti läpi, että se on just se laatu. Food safety and control and the quality control is very high standard in McDonald's. And that's probably a fact that they won't sell normal wheat bun as a gluten-free bun. So probably they just said, we don't have nothing for you. I see. Well, we certainly have a problem with celiac disease in the United States, and it's very popular for people to have a gluten-free product. So I think if I see gluten-free hamburger rolls at McDonald's in the United States, that's really Moila's? Joo, eli keliakia on tunnettu asia Amerikassa ja sen saatavuus on vielä niin kuin McDonald'sissa tai muuallakin on ongelma. Et onko se mahdollista, että jos siellä löytyisi jonain päivänä hampurilaissämpylä, niin se olisi meidän tekemä? Koemarkkinoinnissa voi olla, mutta nämä on niin isot markkinat, että ne olisi tehtävä täällä. Mutta mielellähän me oltaisiin mukana tekemässä. Yeah, we would be very pleased to bake the bun for McDonald's in United States. But the volumes are so big that it might be quite difficult to bake in Finland. So perhaps there should be a bakery here as well, run by Moils. So I hope to see you in my next Happy Meal. Hän toivoo, että seuraavassa Happy Mealissa hän näkisi meidän tuotteen. Niin minäkin toivon, että meillä on sama toivon. Jussi wish that as well. Thank you very much for coming. Thank you, Jussi. Thank you, Marco. Thank you, Michael. So thank you everyone for joining us, and thank you, Moilas. We certainly hope to see you guys coming to the United States soon. And there are plenty of people that would love to eat a Big Mac with a gluten-free hamburger roll. So until next time.